No niin, meillä on täällä kovat turnauspelit menossa. Miltäs homma näyttää tällä hetkellä, Jouni? No joo, tietysti porukkaa jännitti, kun tämä meni suorana lähetykseni ympäri Eurooppaa. Ja mun mielestä minimajoukkueen toka leiri, niin tämä toimii siinä mielessä erittäin hyvin. Mä uskon, että huomissa peleissä on enemmän sitä yrittämistä. Todella yllätys mulle tämä. Miten onko tämä hirveä mediamylläkkä, mitä täällä on paljon porukkaa ja kameroita ja muita, niin onko tämä mitenkään vaikuttanut noihin kisasuorituksiin? Kyllä selvästi nämä minimajoukkueet jännittää vähän tätä televisiota täällä, mikä pyörii, mutta kyllä me täällä tänään on psykologinen ilta illalla, eli kahden aikaa kokoonnutaan tuonne avantoon, mennään siellä uimaan, tunti ollaan vedessä, ja mä uskon, että aamulla ollaan paljon virkeämpiä. No niin, tsemppiä huomiseen. Kiitoksia. Kiitos.